Aloitetaan lehdistötilaisuus. Saipa S1-4. Pekka Rautakallio, nuori joukkue, mutta jos jotain, niin erittäin miehekäs esitys. Joo, tämä oli tämän ruuhkatammikuun sitkeä vääntö puoli ja toisin. Ja se ajattelee sitä ekaa erää, niin siihen alkuun ne kaksi YV-maalia oli positiivisia ja muutenkin. Mutta sen jälkeen niin ehkä se vähän tuuritti väärään ajatusmalliin. Kuitenkin pystyttiin taas kerää rivit ja jatkaa siihen, missä ja sitten miten me ollaan pelattu. Aika hyvin pystyttiin pitämään tuossa Saipan kaikkein vaarallisimmat paikoilla pois ja eikä annettu Saipalle ylivoimahyökkäyksiä. Kärsivällisiä odotettiin sitä omia mahdollisuuksia ja tänään se onnistui. Mutta niin kuin mä aina tässä ennenkin sanon, niin vaikka meillä tämä oli paras S1-joukkue juuri nyt. No, mutta se tavaramerkki on se, että me on oltava sitkeitä ja me oltiin tänäänkin sitkeitä. Pekka Tirkkonen, Peksi, niin kuin kollega tuossa sanoi, niin tänään ei ollut oikeastaan mahdollisuuksia maalin tekemiseen. Hyökkäyksen alueelle saaminen oli vaikeaa ja sitten kun päästiin alueelle ei päästy kiinni ja sitten kun päästiin kiinni, niin sitten ei enää ollut tilaa siellä maalin edessä. Että hankala joukkue päässä. No, tässä kahteen viikkoon ollaan nyt tässä kaksi kertaa pelattu ja semmoinen tunne on tullut, että siinä on kyllä aineista tämän kevään sellaisessa uudeksi tarinaksi taas, että pelaa kyllä todella hyvin ja vahvasti ja sitkeästi ja yhtenäisesti, että niin on tosi kova joukko. Tietysti meidän omasta pelaamisesta, niin me siinä kun tuli se 5 minuutin jäähy, niin jollain tavalla tuntui, me niin kuin lamaannuttiin siinä sitten, emme alivoiman peli sitten onnistunut oikein ja jäätiin vähän niin kuin seisoskelemaan, vaikka ei ollut tarkoitus kyllä niin, että oli tarkoitus vähän paineistaa, mutta me vähän seisottiin siinä sitten. Ja semmoinen lamaantuminen ja sitten saatiin kahteen yhteen ja toisessa erässä koitettiin pumpata ekalla tauolla siinä, että, mutta heti toisen erään alkuun niin taas omissa soini. Niin, mutta jollain tavalla saatiin peliä vähän nopeammaksi sillä tavalla, mutta niin kuin näennästi vähän, että meiltä puuttuu semmoinen viimeinen rutisti se henki kuitenkin siitä hommasta, mikä Sillä oli. Että siihen me tänään niin kuin sillä tavalla kaaduttiin, että ei löydetty semmoista rutistusta, mitä olisi tarvittu. Juuso Riksman, tietysti ei mitään ihan ihmeellistä tarvinnut tänään esittää, mutta kyllähän se nyt oli erittäin rauhallinen, kokeneen maalivahipeli. Hän on pelannut koko kauden, mitä hän on pelannut, niin hän on pelannut tuolla tasolla. Ja on luonnollista, että hänen rauhallisuutensa ja kokemuksensa ja ennen kaikkea torjuntaprosentti on sitä luokkaa, että mahdollistaa myös, että joka jota mahdollisuus voittaa. Kyllä. Kysymyksiä, kommentteja? Jos ei mitään, niin kiitoksia. Kiitos. Erittäin mukavaa illan jatkoa ja hyvää kotimatkaa Porin.